Mä toimin sen edestä, että jos siellä tehdään päätöksiä, niin niistä otetaan, oli ne sitten ihan mitä tahansa, niin niistä otetaan etukäteen selvää. Mm. Elikkä henkilökohtaisesti on pyrkimässä eduskuntaan siitä oikeastaan syystä, että katson, että sinne tarvitaan ihmisiä, jotka tekevät taustoituksen kunnolla. Ei mitään suhteessa paljon lobbareihin ja tiedät varmaan, minkälainen tämä nyt tämä on. Niin mistä poliitikko saa sen informaation, että nyt pitäisi tehdä noille päättäjille jotain vai käyttekö te keskustelemassa heidän kanssaan? No pitäisi sitä käydä keskustelemaan enemmän kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Mm. Ja pitäisi, niin kuin, sillä lailla pitäisi olla ajan hermoilla, että ei voi tulla yllätyksenä poliitikoille, että tämmöistä keskustelua esimerkiksi käydään. Että et siellä jaa en ole kuullutkaan on yleisin vastaus. Aivan, niin jos ollaan, niin kuin edustetaan kansaa, niin, kyllä niin silloin pitää tietää, mitä kansan niin kuin, keskuudessa tapahtuu ja puhutaan. Et siinä mielessä vaan on vahvasti sitä mieltä, että jos tämmöistä keskustelua jostain e-aineiden epäterveellisyydestä nousee, niin kun se nousee tietyn rajan yli, niin kyllä se pitää ottaa huomioon. Ei syödä. Ja mä oon itse sitä mieltä, että mä en sellaista lihaa halua syödä. Voi olla, että mä syön tietämättäni, niin, mutta jos eihän me syödä sitä, mitä niin kuin kuluttaja haluaa, vaan sitä, mitä tämä niin kuin keskusliikkeet, mistä ne saa suurimman katteen, mun käsityksen mukaan. Totta. Olisiko tähän suuntaan vähän? No, osittain. Ehkä ihan, niin kuin, ihan täysin näin, mutta osittain kyllä. Mutta täytyy sanoa, että kuluttajina meidän pitäisi kuluttajina ja myös päättäjinä, niin meidän pitäisi vaatia tavallaan, meidän pitäisi vaatia enemmän, eikä vain tyytyä siihen, mikä annetaan. Anteeksi, joskus mulle tulee mieleen, niin kuin, että kokoomuksen kanta on, että ihmisten terveys on ykkösasia heti bisneksen tekemisen jälkeen. Mutta teitä on erilaisia, että okei, olen sen vähän huomannut. Meitä on erilaisia, koska henkilökohtaisesti mulle on oma terveys ja muidenkin terveys tulee kyllä mieluummin ensiksi ennen kuin tulee viisaisia asioita. Niin. Maailmassa kuolee noin 1,5 miljoonaa ihmistä hiilen poltosta aiheutuviin hiukkaspäästöihin vuosittain. Niin, eli pitäisi saunan lämmittäminen puilla pitäisi nyt kieltää. No. Ja et mökeillä ja tuolla, eikö niin? No, niin hei, siis, joo, jos mä käyn metsässä tarpeella, niin se on ympäristörikos, eiks niin? No itse asiassa se on varmaan se kaikista ympäristöystävällisin teko, mitä voi tehdä. Jos tiedät tämän saunassa paskalaiksi, eli se määrä, mikä tuottaa ihmiset siis tätä, sanotaan fosfori vaikka. Joo. Okei, sitten kun ne menis hakemaan, niin kuin tiedät sen pikku puutarhan niin kuin lannoitteita kaupasta, laittaako ne 10 kilo lannoitteet, niin siinä on sama määrä fosforia kuin he tuottavat 10, okei, mä en nyt ihan oikein suhde, mutta kuitenkin, niin sitten jos tiedät, tällaisia kummallisuuksia on. On, ja näitä on joka lähtöön, ei tule pelkästään energiasta tai siitä, taitaanko me sähköautoilla vai niin kuin ollaanko me ruuassa, näitä on näitä kummallisuuksia joka kohdassa. Niin, mutta tämä oli se, että sä sanoit, että sä haluat perustaa faktatietoa, niin mistä sä saat sitä faktatietoa? Kyllä se kuuluu, että jos kansanedustajaksi valittu, niin sit pitää pystyä oikeasti hakemaan sitä tietoa. Koska niitä löytyy molemmat puolelta sitä tietoa. Mä oon ollut henkilön Joo. kanssa, joka on niin kuin poliitikko tai politiikkaan pyrkivä henkilö, Joo. keskustellut. Ja he ei heillä ole mitään sellaisia, niin kuin, mistä he ovat saaneet sellaista, sanotaan vaikka pakkaruotsia, ei heillä ole ollenkaan niin kuin, että se perustuisi johonkin heidän itsensä tekemiin havaintoihin, joiden perusteella he olisivat tehneet ajattelutyötä, ajatelleet, että nyt mä olen tätä kantaa. Ei vaan, he on lukenut sen jostain papereista. Niin, ja joku muu on päättänyt heidän puolestaan, mutta menepäs pitkä, se oli mielenkiintoinen.